Ja morjesta vaan kaikille. Santtu erottelen näitä asunapana kohti vahvempaa kehoa ja mieltä. Ja mulla tuli mieleen tämmönen videoidea, että mä voisin tehdä teille tämmösen pienen vinkin, missä on huomattavan paljon apua nostamaan enemmän rautaa siellä kuntosalilla ja saamaan parempi tekniikka itsestäni enemmän irti. Ja tää auttaa teitä pääsemään semmoiseen flow-tilaan helpommin. Ja tässä puhutaan niinku sillä tavalla, kun on vaikka keihänheittäjä, joka niinku sitten tulee sitten se fiilis siinä urheilussa. Urheilulajien harrastaneet tietää varmasti, kun tulee semmoinen tila, että tuntuu, että kaikki menee ihan nappiin ilman, että sun tarvii hirveästi miettimään, kun sä oot niin keskittynyt siihen sun tekemiseen. Ja itse oon huomannut tän erittäin paljon silloin, kun mä pelaan videopelejä, niin joskus ne pelit vaan menee silleen niin kuin ihan täysin nappiin, mä pelaan ihan täydellisesti ja se tulee ihan vaivatta, se on se flow-tila. Ja mitä sä voit käyttää sitä hyväksi tuolla kuntosalilla, niin sun pitää olla ihan into siihen gamiin, sun pitää olla ihan niin kuin siinä niin mukana. Ja missä kohtaa se menee vikaa ihmisillä ja itselläkin aika usein, niin ruvetaan ylianalysoimaan tekemistä. Etenkin jossain maastavedoskyykyssä, jos meillä on jotain vanhoa loukkautumisia, me ruvetaan miettimään liikaa. Että ei vitsi, mulla on toi polvi kipeä ollut, mulla on toi alaselkä ollut kipeä. Miten jos se menee uudestaan, tässä on enemmän painoa, mitä mä ennen nostanut. Niin tää ylianalysointi, mitä me tehdään, helvetin pussi. Se lisää meidän loukkaantumisriskiä. Tässä on tehty tutkimuksia, että jos menet pelaamaan futista ja sä pelkäät koko ajan sun polvea, mikä sä oot joskus loukannut, niin sä loukkaat sen helpommin uudestaan. Niin sun pitäis pystyä vaan keskittyä siihen tekemiseen, olla just siinä hetkessä, niin sä saat itestäs paljon enemmän irti. Niin mikä tää vinkki on? Mikä auttaa mua? Jotkut on saattanut huomata, että ennen näitä videoita ja ennen sitten noita nostoja mä aika usein teen silleen, että mä voin vaan silmät kiinni ja mä hengitän. Ja tää on just se vinkki, minkä mä kerron teille. Eli ensi kerralla kun menette tekemään 11 maastavetoa kyykkyä penkkiä tai yritätte jotain uutta sarjaennätystä, niin tehkää sille, että sulkekaa teidän silmät ja sitoutte kolme syvää hengitystä ja jokaisen hengityksen jälkeen te pikkusen enemmän ja enemmän suljette pois ulkoista maailmaa. Ja se viimeisen kolmannen hengityksen jälkeen, mitä teette, niin te palaatte pikkuhiljaa siihen hetkeen. Ja sen jälkeen te näette sen tangon. Ja te keskitytte vaan siihen. Vaan siihen. Te menette ja murskaatte teidän vanhan ennätyksen sen jälkeen. Ja tuutte huomaamaan, jotka tätä kokeilette, että teidän on helpompi päästä se flow-tilaan, ainakin mä toivon, että teidän on helpompi päästä. Mä tiedän, että mun on helpompi päästä. Ja jos kokeilette tätä, jos ja kun kokeilette tätä, niin kertokaa mulle, että miltä se tuntui ja tuliko ennätyksiä ja huomasitteko eroa. Mulla ei muuta tällä kertaa. Tilatkaa kanava, tykätkää videoista, käykää katsomassa Anton Jirout kirjoitettuna yhteen Instagramissa. Ja se on ensi kertaa, moro!